Mä tein nettisivun, joka muodostaa visuaalisen aikataulun käyttäjän antamien tietojen mukaan. Elikkä jos vaikka haluaa vaikka laittaa vaikka matikkaa, niin voi laittaa tähän otsikolle tilalle. Ja sitten jos haluaa, onko se sitten vaikka kello 12:05 tai 15, niin ja vaikka päivinä tiistaina ja torstaina, niin kun painaa OK, niin se tulee tuonne aikataulun näkyviin. Sitten myös tässä pystyy myös, jos sä nyt vaikka haluat poistaa vaikka 12:01 matikan pois näitä päivinä, niin sit sä voit laittaa noin ja poistaa valitut. Niin sit se poistuu noista kohdista. Sitten jos sä haluat poistaa kaikki, niin sit voit vaan painaa poistaa kaikki, niin se poistaa kaikki. Ja sit myöskin pystyy, jos mä nyt vaikka lisään noi tohon noin, ja jos mä haluan vaikka laittaa englannin vaikka 12, niin tiistaille, niin sit se menee sen tilalle. Sitten myöskin pystyy, jos jostain syystä vaikka haluaisi laittaa unen tai uni vaikka niin kuin seuraavan päivään asti vaikka vaikka 7 keskiviikkona, niin sitten se menee tuolta 11 tonne toiselle päivälle asti. Sitten tässä on myöskin viikkojärjestelmä, tai oikeastaan vuosikalenteri. Eli jos sä haluat vaikka mennä viikkoon 23, niin sit sä pystyt mennä tänne ja sitten pystyt mennä myöskin takaisin viikkoon 1, jossa on sulla nämä tiedot. Sitten myöskin on tämä info-juttu, että sä laittaa vaikka lääkäri vaikka 11:12 perjantaina, niin se voi laittaa vaikka info, että hammaslääkäri, jolloin se laittaa se tonne ja sitten se luo tonne lisäinfon. Mä käytin tämän tekemiseen HTML, JavaScriptia ja CSS, joita mä käytin Visual Studion avulla. Itse en ole ikinä kauheasti tehnyt nettisivuja, niin tää oli ihan uutta mulle. Mä aloitin tekemään tämän työn ekaan suunnitelmalla, mitä mä teen, ja sitten siirryin HTML:ään, jonka avulla mä tein tämän nettisivun rakenteen, ja sitten mä siirryin vähän tekemään CSS:ää, jolla mä vähän tein siitä hienomman näköisen, ja sitten JavaScriptilla mä tein tämän nettisivun toiminnallisuutta, esimerkiksi noin napit ja että tiedot siirtyy oikeaan paikkaan eikä väärään. Ja myöskin, että kaikki oikeat tiedot poistuu eikä tule mitään virheitä.
miksi mä tein tämmöisen nettisivun päättötyöksi, niin no mä ajattelin, että tämä on hyödyllinen itselleni ja myöskin mahdollisesti muille. Sen takia, että esimerkiksi itselläni mulla on vaikea pysyä aikataulussa tai myöskin mä en ikinä jaksa tehdä aikatauluja piirtää, niin tämä helpottaa sitä hommaa huomattavasti. Myöskin niin kuin kohderyhmänä tämä voisi olla esimerkiksi opiskelijoille tai myöskin vaan ihmisille, jotka tarvitsee tehdä aikataulua.